Onks toi vähän niinku... Ei se varmaan. Welcome back! Joulukalenteritilanteen kakkosluukku, eli tänään on joulukuun 2. päivä. Laitetaan tästä kuukausi ihan nää. Nää oli koko viime kauden hukassa. Jaha, mikäs paska tossa? Alright, hei! Aloitetaan alusta. Welcome back! Joulukalenteritilanteen 4. Joulukalenteritilanteen 2. luukku, eli joulukuun 2. päivä on tänään ja sehän tarkoittaa sitä, että me avataan täältä Katrisen kalenterista luukku numero 2. Pikimitta puheitta, let's mennään. Tää on kyllä upea tää kalenteri. Tää on ehkä vähän tämmönen, tää on mennyt jo vähän ruttuun täältä ja on vähän tilanteita. Mikäs nyt on? Näin. Tämmönen on tosissaan tämä tilanne. Ja täältä me avataan kakkospäivän luukku. Se on tässä. Avataan se ja hypistellään vähän ennen kuin katsotaan. Taas tämmönen pötilö. No tää on nyt se kulma. Tämähän on auki. Tää on kulmageeli. Under Eye Brightener. Selvä. Tää on tämmönen niin kuin... Tämmönen ihan... Tossa ei nyt näy, mutta tää on ihan semmonen roosanpunainen. Ihan hailakka. Pitäisikö mun hakea ihan peili? Mä hain ihan kuulkaas peilin. Tää on just tätä ihanaa, kun näitä voi aina testailla tässä niin kuin heti kun homma lähtee. Tai heti kun saadaan nää auki vaan nää luukut, niin näitä voi heti lähteä niin kuin testaamaan. Tänne mun aivan upeaseen pärstään, niin nyt tunkasen tätä. Under Eye Brightener. Mä en tiedä kyllä, että pitäisikö tätä laittaa ennen vai jälkeen vai onko tää niinku meikki laisinkaan. No, kokeillaan sormella. Aika pigmenttinen. Katsotaan. Oho! Herra Jumala. Katsotaan. Otetaan vähän vielä. Kuinka paljon tätä? Tää on niinku nestemäinen siis. Ehkä se vähän niinku, en mä tiedä näkyykö tässä kamerassa mitään, kun toi niin sankelin kirkkaalla toi valo, mutta kyllä se tiedättekö te ehkä vähän niinku niin sanotusti valasee. Aika tahmaisen tuntunut. Pitäisikö tähän laittaa sit jotain niinku vielä siis tää on ihan niinku, tää on siis nestettä. Ehkä tähän laittaa sit vielä puuteria, vai? Että tää niinku kiinnittyy, vai mikäköhän tässä on homman nimi? Aika litkuu, mut kyllä se tiedättekö te vähän ehkä valasee. Rupee ehkä vähän jopa kiiltää toi silmäpussi. Oh my, very pretty mä sanon. Mutta ehkä toi on niinku... Tää on aika nestemäinen. Mähän en ole maailman paras antamaan vinkkejä mistään tämmöisistä kosmetiikkatuotteista, koska mä oon niin huono käyttää niitä. Ehkä tää vähän valasee kasvoja. En tiedä näkyykö yhtään sinne, mutta ehkä aavistuksen valasee. Luulen, että tää jää mulla kyllä näihin, kun mulla on niin paljon noita naururyppyjä, niin sinnehän se uppoo. Kattokaa. Noniin. Joo. Näettekö? Tonne se upposi jo heti. Ehkä se olisi pitänyt jollain se ehkä pitäisi kiinnittää. Joulukalenteritilanteen luukku numero 2. Under Eye Brightener. Arvosanaksi annan 2/5. Mä en ehkä osaa tätä käyttää, mut mun taidoillani mulla se ainakin menee noihin mun ryppyjen niinku sisään. Mä en oikein näissä silleen. Mulla ei ole luonnostaan hirveän tummat silmänaluset, vaan mulla on ryppyset. Niin tää ei ehkä oo mulle.
Se oli meidän luukku numero 2 Katrisen kalenterista ja nyt innolla... onks ne jotkut tämmöset saatetekstit? Ottakaas nyt. Last Christmas I gave you my heart. Tuleeko näistä musiikkeja? Niinku biisejä nyt näistä? Ihan tyylikäs kalenteri. Mut tosissaan ei ehkä ihan mun tuote. Toivotaan huomisesta vähän jotain parempaa. Nyt meillä on tosissaan nämä tulleet kalenterista. Voidaan sitten yhdessä vähän katsoa vielä, että minkä hinta siinä on. Tää oli mun mielestä ihan kiva ja tää oli luomessakin ihan kiva. Jopa ehkä kivempi luomessa tää highlighteri, mitä tää on niin kuin täällä. Kiitos, että olit mukana seuraamassa tämän päivän luukkua. Me nähdään huomenna luukku 3 parissa. Tack och adjö!